Meille tuli tuonne meidän omalle kehittämisfoorumille tämmöinen idea, että tuunataan tätä kaupunkia nyt vähän siistimmäksi näin kun matkailusesonkin alkaa. Ja Juhani Jukolle oli tämmöisen idean sinne laittanut ja me tartuimme sitten siihen välittömästi. Tämä talven jälkeen paljastunut valtava roskaisuus, jota kuitenkin on ympäri vuodenkin, mutta nyt se oli. Sitten toinen, kun kaupunki julisti tämän kehittämisfoorumin. Mä kokeilin, että mitä sinne voi kirjoittaa ja kirjoitin tämmöisen aloitteen ja ihme kyllä se meni läpi. Minusta hieno idea, että sinne voi kirjoittaa. Ja tämä nyt on siis, nyt se toteutuu tällä tavalla yhtenä päivänä, mutta minä toivon, että se toteutuisi ympärivuotisena niin, että ihmiset muuttaisivat asenteitaan niin, että roskia ei heitetä. Onko kaupunkilaiset osallistunut aktiivisesti urakkaan? Erittäin aktiivisesti, että meille on tullut tänne noin 100 ilmoittautumista ja nyt jo tässä kun ollaan vähän aikaa oltu, niin ihmisiä on tullut isojen roskapussien kanssa tänne ja oikein aktiivista väkeä ja sellaista väkeä, jotka ovat kertoneet myöskin, että ovat tehneet tätä useasti ja monina vuosina ja ovat hyvinkin innokkaita uudestaan tulemaan, jos järjestämme tällaisen. Tievirus tulee, kun katselee ja pyörällä ajelee, niin se on niin ruman näköistä, että ajattelin, että koota pois ne sieltä. Miten ihmisiä voisi vaikuttaa tämän roskaamisen suhteen, kun tuntuu, että on nuoria ja on aikuisia, ketä ei välitä siitä, miltä ympäristö näyttää? Se pitäisi jo koulussa opettaa tämä touhut kaikki ja vanhemmat lapsilleen, eikä se sillä tavalla menisi perille. Se tapahtuu se asennemuutos tietysti pikkuhiljaa sukupolven kuluessa, pikkulapsista lähtien, kodeissa, kouluissa, joka paikassa. Ja yksi havainto. Eniten näissä roskissa oli teksti tämmöinen muotoiltu M, eli McDonald's. Niitä oli kaikkein eniten tuolla seudulla, missä minä keräsin. Onko tapahtumasta tarkoitus saada joka vuotinen vai jopa useamman kerran vuodessa? No kyllä tässä on puhuttu ihmisten kanssa, että jopa useamman kerran ja varsinkin näin just kesäaikaan, kun esimerkiksi vanhassa Raumassa on hyvinkin paljon roskaa ja siellä on paljon matkailijoita, että tekisimme tämän uudestaan. No täällä on nyt aktiivisesti väki tuonut roskia tänne lavalle. Lämmittääkö mieltä tämä ihmisten aktiivisuus? Kyllä ehdottomasti joo. Enemmänkin toivoisin, mutta voi olla, että niitä vielä tulee. Nyt tässä kello vasta on 6:30 tai mitä se on. Niin oikein hyvä, että innostuu edes pieni osa. Kerrottiin uutisissa, että valtakunnassa noin 5–10% ihmisistä osallistuu näihin tämmöisiin talkoisiin. Meitä kiinnostaa nähdä, että kuinka kattavasti on justiin näiltä vetovoimaisimmilta alueilta kerätty näitä roskia ja tässä on sitten erilaisia ideoita tullut sitten, kun on vähän keskusteltu asioista ja jopa tämmöistä pientä kilpailua, että aletaan kilpailemaan mahdollisesti jatkossa sitten, että mitkä alueet pysyvät jatkossa hyvinkin siisteinä, niin tämmöistä on tullut esille.